Okay. We go. Tänne päästiin joku 17 kilsaa suunnilleen kävelyyn. Kyllä vähän tuntuu kuin 25 kiloa selässä, mutta ihan jees. Oli aika helppoa tallattavaa. Tuossa näkyy nyt Nautijärvi. Varmaan kohta lähdetään kalastamaan, mutta eka nyt vähän asetutaan aloilleen tähän. Tuossa vedettiin äsken monelle tunnin tirsat, oltiin nimittäin aivan kuolleita, kun päästiin tuonne mökille äsken. Olikin jees, laitettiin vähän tulta sinne, lämmitettiin sitä möksää ja nukuttiin hetki syömisen jälkeen. Ja nyt ollaan täällä, itse asiassa Käkkölänjoen ihan niinku tätä niskaa tai alkupätkää tuosta kun lähtee Nautijärveltä, niin siinä ensimmäinen saalis. Tuli eka kunnon saalis. Tommonen hauki mötkälle. Veti aivan helvetissä. Tää on varmaan 2,5 kilonen tai joku. Täytyy varmaan punnita vielä. Joo, kello on nyt 11. Mä oon täällä Käkkölänjoella. Tossa oli tämmönen aika pitkä koskialue, mikä päättyy tohon ja sitten alkaa tämmönen suvanto tai pieni lampi jopa. Niin on nyt itsekseni kalas. Sakke oli niin jotenkin loppu, että se lähti nukkuu. Mä ajattelin nyt jäädä vielä hetkeksi ja no tapahtumia kyllä riittää, että mä sain alkuun heti pari ahventa. Sitten mä sain ihan tosta koskesta äsken yhden pikku hauen ja äsken tosta nousi sit semmonen vähän pidemmältä heitin lusikalla, niin joku reilu 2-kiloinen hauki. Oli kyllä todella pirteä, sitä oli hauska vetää. Joo, mä varmaan tästä hetken aikaa vielä heittelen, koska tässä tapahtuu. Ehkä tuolta saa jotain arvokalajakin jossain vaiheessa. Ei me nyt päästäkään siltaa pitkin. Aika siistiä. Päästiin lenkihaalleilemaan toiselle autiotuvalle. Ei ole kyllä kovin paha, joku 10 kilsaa matkaa. Semmoista mönkiauraa. Niin, aika easy.
Huomenna olisi tarkoitus mennä ehkä tonne. Tosta kiertää järviä ja sitten lähteä tonne Suukisvaaraa kohti. Siellä on se Korteoja. Tänään kalastellaan varmaan tätä järveä ja sitten tosta viereistä jokea ja lähdetään sitten tonne Harrin Lampolaille jossain tuolla suunnassa. Pikku hauki. Joo, me ollaan nyt tässä Harrilampolalla kalasteltu varmaan timma puolitoista. Sitä ennen oltiin Harrijärvellä ja pikku puroa, mikä näyttää lampoloiden välissä. Ja tiukassa on kyllä kalat. Mä sain yhden pikku haue. Sakella ei tainnut olla mitään. Oli siellä joku yksi harri, mikä iski ohi, mutta niinku aika hiljasta. Mun täytyy kyllä mennä täältä. Poikettiin vihdoin mönkkäripolulta. Tarkoitus olisi mennä Suukisvaara ohi, eli tuolla näkyy, kertaa vähän tuolta oikean kautta sieltä Korteojalle. Suunnilleen 10 kilsaa olisi matkaa. Tässä on heti alkuun 2 tästä pikku jokea tai puroa, ehkä enemmänkin tää eka dyyni tässä nää, sitten tuolla näkyy taaempan toinen, niin siellä on toinen vissiin samanmoinen. Käytiin jäädä skauttaamassa tää kohta, jo pitäisi päästä suht hyvin yli, että vähän märkää suota, mutta kyllä siitä pääsi hyppelemään. Yleensä lintu tosta niinku nyt se 0,5 metrin päästä. Helvetinmoista pajukkoa. Tää nyt vähän järjetään kyllä, mutta mitähän mä pääsen tästä? Kortevuoma. Ihan sairaan iso suoalue. Tuolta se lähtee se Korteoja vissiin sitten, mikä valuu siihen Korteojan autiotuvalle ja Suukisjokeen. Suukisjoki menee jossain tuolla. Ja Sakke menee tuolla. Siinä menee Korteoja ja tuolla näkyy mökki. Ei taida olla muita ihmisiä. Oja. Täällä laskee Suukiksi ja sinne olisi tarkoitus mennä iltakalastelemaan. Tavoitteena ensimmäinen arvokala.
Kyllä. Ai vitsi. Uskomatonta. Vitsi on siistiä, herra jestas. Se on harmi. Vitsi oli siisti tolle, että se näki kun se haki sen. Jep. Nyt tuu tänne asti. Jes, hieno ensimmäinen kala. Come on. Kama, Pepe. Oi oi. Se on kyllä komea. Vedi yhden ohi. Se taas vähän Oi säätä. Komea. En ole kattonut yhtään. Toi Suukisjoki on kyllä, oli kyllä hienoin mesta, missä olinkin kalastanut. Saatiin, siis harre ei olisi voinut nostaa niin paljon kuin olisi jaksanut. Se näitti ne hiekkapohjaa vasten koko ajan. Sinne vaan heitti perhoja ja ajattelin, että ne iski. Ihan uskomattoman hienoa. Nyt meillä on molemmilla yhdet harrit tässä. Otettiin syötäväksi ja mennään valmistamaan ne tonne mökille. Huomenna kalastellaan varmaan koko päivä, koska tää vaan on ihan helvetin siistiä. Niin, toinen kalastuspäivä Suukiksella alkamassa. Kokeili piruuttari tällaiset pikku lammelta tässä matkalla. Onko siellä ketään? Ei ollut. Nyt matka jatkuu tonne noin, missä alkaa Suukis. Eilen tosiaan Suukis oli aika hieno joki tosiaan. Nyt lähdetään vetämään vähän pidemmälle tonne ylävirtaan. Harria todennäköisesti olisi luvassa ainakin eilisen perusteella ja toivottavasti löytyisi jotain taimeniakin jostain. Tosiaan meillä on retkikamat messissäkin, että voidaan olla melkein koko päivä tänään. Ja tuolla on, olisiko se ollut 3 kilsan päässä semmonen joki kuin Hermannin joki, joka oli käytännössä koskee koko se pätkä. Monta sataa metriä siihen Suukikselle. Aina kun se laskee Suukikseen, niin mahdollisesti sinne asti, mutta se on aika kaukana tällaista pöpelikköä vetää tää, niin katsotaan. Raportoidaan tuossa myöhemmin. Ai, onkskin? Se on, joo, on se harri. On se kyllä. Pitäisköhän tää ihan mitata. Tuleeko enkka? On kyllä komea. Nyt on kyllä hyvä. Yes. Annapas valua se hetken. Katsotaan tuleeko se. Ei kiinnosta. Siinä menee hauki. Mä kuvaan tällä hetkellä mun aurinkolasen läpi. Ei se oikein muuten näe. Tässä on meidän leiripaikka Suukisjoella. Kala on kyllä tullut aika hyvin, täytyy sanoa. Harria. Sitten on nähty pikku taimenia. Äsken nähtiin yksi hauki tuolla. Tää on tän näköistä oikeastaan koko matkalta. Joo, tässä kävi nyt niin, että Sakke lähti takas
autiotuvalle ja mä jatkan nyt kohti Hermannijokea. Saa nähdä pääsenkö ihan sinne asti, mutta mä jatkan tätä kalastelua Suukisjoella ylävirtaan. Tuossa meni äsken just säikytin yhden taimenen, mikä oli toistaiseksi isoin mitä on tässä nähnyt, mutta se säikähti. Ne on kyllä tosi arkoja. Nyt taitaa olla taimen. Nyt taitaa olla taimen. Oi, nyt on taimen. Semmonen tuli. Oi vitsi miten näin. Ei Jeesus. Oh my god. Oh my god, mitä siistiä. Ei sitten. Nyt otti. Nyt taitaa olla harjus. Joo, nyt on harjus. Nyt on aika hyvän kokoinen harri. Se kävi tuossa pintomassa monta kertaa. Ihan sama spotti, mistä tuli äsken taimen. Come on. Ei Jeesus. Olisiko nyt kiloharri? Nyt voisi olla kiloharri. Nyt löytyi kyllä sweet spotti. Tosta noin näkyy vähän tuota virtaa, niin siitä iski eka 40-senttinen taimen, ensimmäinen täältä, ensimmäinen perholla, ensimmäinen taimen ja tämmönen pikku harri. Hyttysiä hajotis. Joo, tällä mittaa 49 senttiä ja painoa kilo. Kyllä sakkeen nyt vähän ottaa päähän. Mä lähden nyt tarpaa tuota autiotupaa päin ja alkoi vielä aurinkokin paistaa. Julla ja Sakke kiittää Korteojan autiotuvan palveluista. Nähdään myöhemmin. Tarkoitus olisi siis kiertää vähän täältä Avomaan kautta tonne Pitkäkoskelle, joka on siis Suukisjokeen, mutta semmonen pidempi koskialue. Muutama kilsa sinne. Siinä on notskipaikka valmiina, nyt lähdetään tonne alajuoksulla hakee ruokakala. Me ollaan niin luottavaisia, että piti tehdä notskikin valmiiksi.
Tästä olisi tarkoitus nostaa nyt yksi Taneli. Tämmöisiä täältä taas tulee. On se hieno. Tällaisia suupaloja täältä tulee. On se kaunis kyllä. Se olikin pikku harjus. Onks tää sakkeja tekeitä? Ja muutama. Joku 4 miljoonaa. On niitä. Nyt me tehtiin ehkä pieni virhearviointi tässä reitissä. Täällä me vaan vedellään keskellä suota. Pieni tilannepäivitys, päästiin ton suoalueen läpi, joka oli kyllä ihan jäätävä. Nyt avutaan tässä Suukisvaaran tällaista pienempää huippuuta rinnettä, niin kohti Kollivaaraa. Taas on paljon helpompaa, kyllä nyt tässä oli aikamoinen savotta toi suo äsken. Tuolla näkyy Pallastunturit ja Ounastunturit oikealla. On aika siistin näköistä. Kannattaa break. No. On kyllä ihan helvetti kylmää. Tonne me lähdettiin 5 päivää nyt suunnilleen. Ympyrä sulkeutuu. Sakke pahtaa tuolla kauheet vauhtia. Silloin selkeästi kotiinpaluu moodi päällä.
viimeinen kalastusreissu tässä Käkkäläjoella. Kalvakaltio autiotuvan vieressä. Täällä on tällaista koskea. Tää on nyt Kalmakoski nimeltään, niin katsotaan, vaikuttaa ehkä vähän hiljaiselta, että jos yritettiin yhtä kohtaa kalastaa, missä eilen näkyy vielä paljon pintamista, nyt ei oikein mitään, niin saa nähdä saadaanko mitään, mutta se on tämän päivän paras saalis, tommonen pari 30 senttinen. Tää on kyllä siistiä, vaikka ei tuu oikein ruokakalaa, niin tommonen